Moi kaikki ja anteeksi kun pitkä aikaan tullut video. Mä en tiedä montako osaa mä teen tästä, mutta tässä tänään maistetaan tällaista tropical punch. Tää on siis kirsikkoinen. Ainakin tyypit on sanonut, mutta mä en oo siis ite maistanut tätä. Niin joo. Tuoksuu aika vahvalta kirsikalta, tuokset. Ja täällä on mun kaveri, mutta joo, Iris. Se on tossa. Mä laitan sille mukiin ja itselleni tota. Riittääkö tän verran maistia, siis jos haluat lisää näitä tätä? Ei tippis. No niin nyt. Nom! Et sä tykkää? Tää on hyvä. 4,5/5. Jos niin maistuu joltain kirsikkakarkilta. Kajaanin Komiahon K-Marketista löytää näitä. En tiedä paljon nämä maksoi, mutta ainakin, no 3 kappaletta ainakin äiti ja iska osti. Tää maistuu joltain kirsikkakarkilta, joka on dipattu niinku Mutta vedessä. nähdään ensi videossa, niin moikka!